ihan ensimmäiset autoihin liittyvät muistot on tietysti isän kanssa. Ja tota, niin, toi Toyota Celica Hardtop jalopuisella ratilla. Se kyllä myöhemmin ruostui aivan siruiksi, mutta tota, siinä on niin kuin ehkä ensimmäiset. Ja sitten se, että Fiat Ritmon kanssa sai ajella joskus 8-vuotiaana mökkitiellä, niin kyllähän se oli aika hieno muisto. No mun ihan eka oma auto oli Porsche 944, vuosimallia 85. Se oli vielä jenkkimalli. Ja tota, joo, se oli silloin, ennen kuin mä olin edes autokorttia saanut, niin ostin sellaisen auton. Ja mä olin joskus ollut lapsena juliste seinällä kyseisestä autosta, mikä on God's Red, oli tää punainen väri siihen aikaan, semmonen oikein kirkkaan punainen. Ja pitihän se saada. Sitten pitikin ajaa autokortti seuraavaksi. Porscheja on ollut varmasti 11 kappaletta. Alkaa ihan just niistä etumoottorisista, huokeimmista malleista. Ekat kun mä ostin, niin taisi maksaa 5000 euroa. Ne ihan ensimmäiset. Ja sitten pikkuhiljaa nälkä kasvoi syödessä. Vähän tehokkaampaa ja vähän uudempaa ja näin poispäin. Eli kyllä niitä on ollut ihan. Sen verran, että vaimo on joskus huomautellut, että voisiko joskus joku pysyäkin pihassa. Tämmöisen lisäksi sua myöskin kiinnostaa autojen ropaaminen ja rakentaminen. Ehdottomasti, kyllä. Siis mun mielestä on hirveän kiinnostavaa, varsinkin vanhemmissa autoissa se, että kun niissä on aika paljon silleen, että kaikki on korjattavissa. Eli ei ole sitä, että menee joku boksi jostain ja sä et voi tehdä mitään, tarvit paljon diagnostiikkaa, työkaluja ja sun muuta. Niin kyllä se on aina mua kiinnostanut. Ja sitten se just mekaniikka, millä asiat toimii, mitä sä voit tehdä vähän itse. Ja usein se on semmoinen, että se foorumeilla sit roikkuminen ja kysymysten vaihtaminen ja totuuden löytäminen, niin se tuntuu turhauttavalta, mutta silti siinä on jotain siistiä. Tänä päivänä kurvailet tämmöisellä upealla sinisellä BMW:n M2:lla. Miksi juuri tämä? No oikeastaan tämä M2, tämä Competition-malli, niin tässä on muutama syy. Ensinnäkin on se, että mä tykkään suht mekaanisista asioista. Nykyään autot ei tietenkään ole enää niin mekaanisia, mutta tässä on ihan siis nappuloita, mitä voi painella. Ja myös ajotuntuma on suhteellisen mekaaninen. Ottaa huomioon siis siihen, että nykyään on ohjaukset on sähköisiä ja kaikki muu. Ja sitten toinen on se, että tämä koko on pieni. Autot on turvonnut kuin pullataikina, varsinkin urheiluautot. Niin mä tykkään, että tämä on, niin on pieni, tämä on kätevä ja tässä on ihan vähän liikaa tehoa. BMW M2 soveltuu upeasti kilparadalle. Onko sulla kokemusta, että olisit tällä autolla päässyt radalle kokeilemaan, ajamaan? Olen käynyt tällä autolla myös radalla, itse asiassa Emma Kimiläisen kanssa. Mä kysyin silloin Emmalta, että olisiko mitään mahista lähteä vähän näyttämään, että miten tätä ajetaan. Ja Emma lähti ja vietti viime kesänä kiva päivä sitten Ahvenistolla. Eli on tullut kokeiltua ja pakko sanoa, että yllätyin itse siitä, että kuinka nätisti se meni radalla. Ja oikeastaan se avain tämmöisessä tosi, sanotaan aika paljon pollea, siis tällaisessa pikkuautossa on se, että sitä ei pidä runtata, vaan se, että aika nätisti kun ajaa ja ei yritä mennä sladissa, niin silloin pääsee ihan suhteellisen nopeastikin. Autossa mä arvostan, mä oon huomannut, että aika samoja vähän kuin kokkina. Kokin työkalut pitää olla terävät, ne pitää olla hyvät. Ne pitää olla laadukkaat ja niillä pitää olla joku funktio.
Ja autossa mulla on vähän sama. Mä en tiedä, mistä johtuu, niin mä arvostan hirveästi miksi laatua. Sitä, miten se on rakennettu, onko paneelivälit suorat, nitiseekö se tai natiseeko, millaiset materiaalit on, miltä se tuntuu, se auto, kun sä ajat. Se voi kuulostaa naurettavalta. Ja sit myös määrätty semmonen lineaarisuus, että less is more. Et mulla ei tarvi olla niinku miljoonaa lelua ja kaiken näköistä niinku systeemiä siellä autossa, vaan se mitä siinä on, niin pitää olla viimeisen päällä. Moottori, alusta, sisusta, niin mieluummin ne on niinku kunnossa. Autounelmiahan on aina. Aina pitää olla autounelmia. Kyllä jonain päivänä ehkä sanoisinkin, niin vaikka tuommoinen Ferrari 360 voisi olla, nehän nyt tällä hetkellä ei ole aivan sikamaisissa hinnoissa, niin semmoinen olisi hieno, jos olisi varaa joskus huolattaa se tai tehdä sille jotain, että eihän ne ole niinku rationaalisia autoja, mut eihän suomalainen saisi sanoa, että sellaisen haluaisi, mutta kyllä mä nyt vaan sanon, että kyllä semmoinen joskus olisi ihan hauska vaikka päästä kokeilemaan. Mitä muita autounelmia, niin kyllä mä jossain vaiheessa haluaisin jonkun täyssähköisen myöskin urheiluauton. Mutta mä odotan vielä ihan pikkasen, että paino niissä vähän tippuisi alemmas.